Tuolla ei sinulle ole enää yhtään mitään. Kaikki on Pariisissa. Hyvät herrat, oppitunti alkakoon. Muistan sen hyvin. Linnanne oli meren rannalla. Meren rannalla? Onko niin? Niin se on. Ratsun sait, kun 3 täytit vain. Ratsastaako sain? Ja ratsu, valkoinen. Näytit kieltä ja kokin säikytit. Puroon mätkähti. Villikai. Tiedetään. Katse isänsä sinun tehosi. Voit kuvitella vaan. Taas siihen palataan. Niin paljon kerrottavaa, mutta aikaa tarvitaan. Selvä, olen valmis. On ryhti kaiken A ja O. Ja kävele kuin kelluen. Tää typerältä tuntuu, kelluko? Kuin purtilo. Kun kumarrut. No entä nyt? Saa käsisuudelman. Tärkeimmän kun muistat vaan, jos minäkin sen osaan, oppia voi kaiken. Jostakin sen tiedät, niin helppo juttu. Yksi pieni askel kerrallaan, oppia voi kaiken tuon. Nyt suorassa siis istutaan. Ei riistäruokaa, Stroganov. On kuvottavaa, Stroganov. Hän sanoi sen kuin Romanov. Samovaari. Kaviaari. Kai jälkiruokaa saan. Kunhan kaiken oikein saat. Jos minäkin jos sen osaan. Jos sen jo osaan. Oppian voit kaiken. Rohkeutesi kerää. Ja tartu toimeen. Sano helppo juttu. Totta vie. Oppian voit kaiken tuon. Nyt opettelemme keisarilliset nimet. Tässä siis Kropotkin. Ja Potemkin. Vielä Votkin. Ja vanha kunnon Vanja Votka Riisti. Tajusitko? En. Baroni Pushkin. Oli. Lyhyt. Anatolilla. Oli. Syylä. Sergeillä. Hattu mahtava. On kai varsin lihava. Siäkissä Sannin valtava. Sitä emme kertoneet. Jos sinäkin sen osaat, oppisinko minä? Mistä sinä tiesit? Mä sen vain tiesin, uudesti kuin olisin syntynyt. Unelmat näin toteutuu, jos minäkin niin, sen osaan. Oppia voit sinä, rohkeutesi kerää. Ja tartu toimeen. Sano helppo juttu. Totta vie, oppia voit kaiken. Helppo juttu.